on valitettavasti pakko puhua koronasta. Se ei ole hallitusoppostiokysymys, sen takia kokoomus tukee hallitusta koronatoimissa. Toki sparraamme, kannustamme, kiritämme, mutta esimerkiksi eilisiä torstainratkaisuja ratkaisuja tuemme. Toki Petteri Orpo kysyy aivan aiheesta, että miten esimerkiksi tässä rajatestauspakollisuuden asettamisessa on voinut mennä näin kauan. Se on hyvä kysymys. Mulla on siihen oma vastaus, jonka annoin eduskunnan edessä viime tiistaina. Sanoin, että syynä on Suomen ylikireä ja yksipuolinen perusoikeustulkinta, jossa asioita katsotaan lähinnä niiden ihmisten näkökulmasta, jotka testattaisiin, jotka tulevat maahan, mutta missä ovat niiden satojen ihmisten perusoikeudet, jotka ovat sairastuneet tähän tautiin siinä aikana, kun tämän asian kanssa on sählätty. Oleellinen kysymys kuitenkin tänään perjantaina on se, Riittävätkö ne toimet, joista hallitus eilen torstaina tiedotti? Pelkään, että ei riitä. Se kolmen viikon sulku, joka ei ole todellinen sulku, ei riitä. Olen huolissani minä, mielestäni, me ollaan hätätilanteessa. Laittaisin rajummat sulkutoimet, laittaisin pidemmän sulun, ehkä neljä, ehkä viisi viikkoa. Ei kitkutettaisi ja tehtäisi liian vähän, liian myöhään, vaan tehtäisiin kunnolla tarpeeksi. Ja kun samalla pidettäisiin rajat tiiviisti kiinni, niin uskon, että pääsemme pitkälle tässä viruksen nitistämisessä. On selvää, että jos lainsäätäjä kieltää elinkeinoharjoittajaa harjoittamasta työtään, estää ravintoloiden työntekijöitä, kauppojen työntekijöitä käymästä töissä, niin silloin meidän on veronmaksajien rahoilla kohtuullisesti korvattava aiheutuneet menetykset. Tästä tullaankin rahaan. Tämä Korona tulee maksamaan kymmeniä miljardeja ja ne rahat on pakko käyttää. Mutta onko pakko samaan aikaan hallituksen pitää kiinni vanhoista pinttymistään, joita hallitusohjelmaa tehtäessä on päätetty? Eli kun otetaan kymmeniä miljardeja ylimääräistä velkaa, niin siitä huolimatta hallitus on toteuttanut oppivelvollisuus pidentämisen ja muita pysyviä menon lisäyksiä, jotka vastuullinen hallitus tässä tilanteessa vähintään lykkäisi, kun koronamenot iskevät päälle. Kyselytunnilla eilen torstaina puhuttiin koksasta ja sydänsairaalasta. Ne on Tampereella olevia julkisomisteisia sairaaloita. Kävi ilmi, että tämä hallituksen surkea soteesitys on nykymuodossaan lakkauttamassa näiden toiminnan. No Tampereelta on kansanedustaja Sanna Marin, joka sattuu olemaan myös pääministeri. Ja nyt on niin, että kansanedustaja ja valtuutettu Sanna Marin on kyseenalaistanut pääministeri Sanna Marinin hallituksen esityksen tältä osia ja luvannut siihen korjausta. Saan nähdä, kumpi Sanna Marin vetää pidemmän korre. On järjetöntä tässä tilanteessa painaa täällä eduskunnassa eteenpäin tätä sote-uudistusta, kun kaikki voimat esimerkiksi sosiaali- ja terveysvaliokunnassa, pitäisi keskittää tähän korona hätätilan torjumiseen. Sote-uudistus on susi, se tuo lisää hallintoa, se ei päästä potilaita paremmin hoitoon, se ei tuo muuta kuin lisää turhaa byrokratiaa. Tätä me emme tarvitse. Luopukaa. Sote-uudistuksesta keskittykää korona. Moi!